kaksi maalia siihen ensimmäiseen erään ja sitten päätit odottaa niin kauan, että pääsi pilkulta tekemään kolmannen, niin, mikä fiilis? Hyvä fiilis kyllä, aika jännittävä peli. Olisi itse ehkä toivonut vähän erilaista, mutta hyvä, että saatiin kaksi pistettä playeripaikkaa. Se on juuri näin, se on se tärkein. Pelasit ensimmäisen erään varsinkin, väittäisit yksi lähimpänä kauden parasta kiekkoa, niin mistä se tuli, se tuli sinne sydämeen? Oliko se niin, että nyt päätettiin, että nyt mennään kovaa? Musta tuntuu, että siinä oli just semmoinen päätetty tila. Että tietysti loppupeli oli mitä oli, mutta niin kuin sanoin, niin hieno voitto lopuksi. Se on juurikin näin. Tuossa kun lähdit vetämään rankkaria, niin oliko sulla mitään mielessä? Oliko täysin varma, mitä teet, vai odottelitko vähän aikaa ja katsot, mitä tollainen tekee? No toi oli tollainen perinteinen, että tuonne kilpialasta. Varmaan joku muukin on ennen tehnyt, että se oli valmiiksi suunniteltu. Meillä on täällä kommentaattorina tänään ollut Kimmo Vesa, eli maalivahti, ja hänen kanssaan puhuttiin myös rankkareista, ja hän sanoi, että hän nauttii sitä tilanteesta, kun maalivahtina pääsee rankkaria torjumaan. Niin miten se on, Sampa Paula-Harju, sinulla? Nautitko sinä, kun pääsee vetämään, vai onko se pakko pullaa, kun joutuu tuohon lähteä? Totta kai se on hienoa. Harmittaa vaan, kun nämä ajat tätä jäätä, että on aika paha. Että voi vähän pomppua, niin kuin tuossa jollain taisi käydä, mutta mulla kävi hyvin. Sulla kävi hyvin. Joo. Ei muuta kuin kerro koppiin oikein isot onnittelut. Playoff-paikka on nyt varmaan. Päästään taas tänä keväänä. Mutta tosiaan vielä tähän loppuun, mitä puhuttiin Kimmonkin kanssa, niin viime vuonna Hermes sarjajohtajana oli mukana siinä. Tipahti ensimmäisellä kierroksella. Tekeekö Hermes nyt sitten vasta tempun Imatran ketteräys? Lähdetään ainakin toteuttaa sitä. Katsotaan, mitä tapahtuu. Nyt ei ainakaan paineet. Juuri näin. Kiitoksia oikein paljon. Onnittelut kolmesta maalista, yhdestä rankkarimaalista ja tosiaan niistä tärkeistä kahdesta pisteestä. Kiitos.